Mikä on tuottanut sulle iloa ja mielihyvää? Kun mä kuuntelen mun mielen musiikkia, niin mä niinku tunnen siinä niinku rentoutuvani. Että mä niinku pystyn siihen niinku keskittyä siihen musiikkiin ja sitten välillä mä saatan itsekin ruveta niinku soittelemaan ja soittelen kitaralla mun omia niinku kitarariffejä tai pianolla rupeen soittaa. Minkälaisia rentoutumiskeinoja sulla on arjessa? Että mä aika usein otan niinku päivätorkkuja, että mulla on tosi iso unen tarve, niin mä saatan niinku, jos mä menen levähtää, niin mä saatan hyvin äkkiä nukahtaa ja